Mun nimi on Laura Kyntälä ja mä etsin nyt tositarkoituksella uutta työpaikkaa. Mä en oikein osannut lähteä kehumaan itse itseäni, niinpä mä kysyin muutamilta mun entisiltä työnantajilta, kollegoilta, työkavereilta ja asiakkailta, miksi he suosittelee mua just sulle töihin. Laura on pop. Mä arvostan eniten Laurassa semmoista määrätietoisuutta, kunnianhimoa, luovuutta, mutta myös semmoista tiettyä tunnollisuutta, mitä hänellä on tehdä asia kuin asia. Mutta parasta Laurassa ehdottomasti on sen hersyvä nauru, joka tarttuu ihan joka ihmiseen, ja semmoinen positiivinen energia, joka täyttää koko huoneen, kun hän astuu sisään. Hei, olen Tuomas Enbuske ja minä suosittelen Lauraa, koska Laura on paras. Laura Kyntälään suosittelen mitä lämpimämmin teille töihin. Laura on ihana, empaattinen ja supertehokas. Laura. Siinä se on vasta. Mieletön ihminen. Erittäin luotettava. Periksiantamaton. Todella mukava ihminen. Vai mitä oot mieltä? Missä sä oot? Sano nyt jotain. Laura on mielestäni sivistynyt, ahkera, sosiaalinen ja äärimmäisen mukava ihminen. Laurassa on sellaista hyvällä tapaa tervettä määrätietoisuutta, joka paistaa sitten siellä läpi. Hän on perustellusti valmis seisomaan sanojensa takana. Ja se kumpuaa kaikesta hänen toiminnasta. Se on mun mielestä hienoa. Niitä ihmisiä on harvassa. Laura on työkaverina hauska, hullukin, hyvin motivoitunut, inspiroiva ja ennen kaikkea lämmin ja kuunteleva. Hey, my name is Thomas Moon. I'm the CEO of United Influencers and I had the pleasure of working together with Laura. Laura keeps on and has always impressed me in terms of her motivation, her determination, her ability to understand a market like this, her skills within both influencer marketing and social media, her way of networking, and she's also an awesome person to work with. So I can highly recommend Laura. Laura, you rock. Go mommy, go mommy, go mommy, go mommy, go mommy, go mommy.